ja Euroopan mestaruuskilpailut sisärata-yleisurheilussa. Kun on kisoja järjestetty vuosittain alkuun päästyä, niin nyt kuitenkin tulee kuplettiin muutos niin, että EM-hallikisat ovat vain joka toinen vuosi, siis parillisina vuosina ja vastaavasti MM-hallikisat parittomina vuosina. Ja siinä näette heti sitten ensimmäisen suomalaisen tässä kisassa mukana. Hän on Sisko Hanhijoki, jolta odottaa jopa näistä kisoista mitalia. Kyseessä on 60 metrin alkuerät, ensimmäiset alkuerät ja ensimmäisen erän voitti Patricia Girard. Ja kustakin erästä, joita on neljä, pääsi kaksi parasta sijoitusten perusteella ja neljä ajoilla. Ja tässä ratajärjestys Italian Marissa Masullo, sitten Ranskan Sidip, Hollannin Kuuman, viisinkertainen Euroopan mestari. Sitten Sisko Hanhijoki ja uloimmalla Kreikan Patulidu. Masullokin on juossut 7.19, Hanhijoen Suomen ennätys 7.20, jonka hän juosti. Ja siellä sisäradalta Marita Masullo otti aavistuslähdön. Niin, Masullo on juossut siis 7.19 hänen ennätyksensä. Nelikuumanhan on maailmanennätysnainen tällä matkalla ja hänen aikansa tasan 7. Hän on siis voittanut 5 Euroopan mestaruutta perättäin. Sisko Hanhijokihan puolestaan oli viime vuonna Haagissa Euroopan mestaruuskilpailussa 3. Hänen aikansa oli silloin 7.23. Ja hän juoksi sitten Karlsruhen kansainvälisissä sisäratakisoissa Suomen ennätyksen 7.20 ja löi siinä maailman tähtiä aikamoisen joukon. Ulkoradalla juoksevan Kreikan Patulidun paras aika on 7.29. Siinä siis Italian Masullo 2.7. Sitten 96 Ranskan Sidip, siinä Hollannin Nelikuuman, sitten Sisko Hanhijoki ja Kreikan Patulidun lomalla radalla. Ja nyt lähettäjä komentaa juoksijan telineisiin. Täällä Glasgow'ssahan on kisapaikkana Colvin Hall ja mukana on kaikkiaan 8 suomalaisurheilijaa. Sillä sprinteri Turo Meriläinen ja kullantyöntäjä Asta Ovaska joutuivat jäämään kotiin sairasteltuaan. Sormet viivan taakse. Lähettäjän apulainen komentaa ja näin tulee hetken kuluttua komentaa. Nyt puolestaan otti kreikkalainen ulkoradan Patulidu, otti aavistuslähdön ja jälleen naiset uudelleen telineisiin. Samaan aikaan täällä on alkanut myös pituushyppy ja siinähän on mukana suomalaisista Jarmo Kärnä. Kisaa johtaa, kun viisi hyppääjä on hypännyt, Italian evangelisti ja hän on kai 7.79. Mikäli jobinpostiakin heti saatiin, että tänne tullut nuori 15-vuotias Katja Kilpi, joka piti osallistua korkeushyppyyn, ei voikaan hypätä jalkavaivan takia. Ja näin ollen hän joutuu katsomaan nämä kilpailut täällä sivussa. Ja toivottavasti kolmas kerta toden sanoo, ratajärjestys Masullo, Sidip, Kuuman, Hanhijoki, Patulidu. Siinä Sisko Hanhijoki, jolta odotamme Italia näistä kisoista. Ja nyt hyvin tasainen lähtö ja Sisko Hanhijoki otti Nelikuumanin kanssa johtopaikan. Kuuman ja Hanhijoki vievät tässä kaksi ensimmäistä sijaa. Siskohan voitti Tukholmassa Nelikuumanin, nyt 7.23 voittoaikaa, Nelikuuman, Sisko Hanhijoki kakkonen, ja näin hän jatkaa välierät ja loppukilpailu juostaan sitten vielä tänään myöhemmin. Mutta voittaja oli siis Nelikuuman, 7.23.
Ja sitten siirrymme miesten 60 metrille. Tässä erässä toisessa alkuerässä on mukana myös Suomen Jouni Myllymäki uloimmalla radalla. Mutta tästä ennen kerrottakaan, että Jarmo Kärnä on pituudessa ensimmäisen kierroksen jälkeen toisena, hypättyä 7.83. Ja tässä on ratajärjestys. Länsaksan Schulte, sitten Italian Pavoni, Espanjan Arques, erittäin vaarallinen ja kova menijä. Hänhän on juossut tänä vuonna 6.65. Sitten Bruno Mari Ross, 200 metrin sisäratojen maailmanennätysmies, Iso-Britannia Walker ja sitten Myllymäki. Myllymäki on juossut ennätyksensä 6.73 tänä vuonna. Ensimmäisen alkuerän täällä voitti Linford Christie 6.67. Ja ensimmäisenä Pavoni otti. Myllymäki joutuu kamppailemaan ja antautumaan. Hän jää juoksussa viimeiseksi. Pavoni 6.62. Kolme parasta pääsee suoraan jatkoon ja sitten aikojen perusteella kolme miestä. Siis tuo Pavonin näytösjuoksu 6.62. Ja Myllymäki joutui antamaan periksi. Vuosi sitten hän juoksi Haagissa Euroopan mestaruuskilpailussa alkuerissä 6.74, mutta putosi sitten välierissä juostuaan 6.79. Pituushypyssä on menossa toinen hyppykierros ja Jarmo Kärnä pyytää siinä yleisön aplodeja. Niitä tulee ja Kärnähän on siis kakkosena 7.83. Länsaksan Dietmar Haaf johtaa. Ja Kärnähän on siitä erikoinen hyppäjä, että on Euroopan hallimestaruuskilpailussa ollut mukana 4 kertaa ja joka kerta hän on sijoittunut 6. Tänään todennäköisesti paremmin. Kärnä vauhdissa. Jalka osuu lankulle ja aivan parhaalla mahdollisella tavalla, mutta tuo takana oleva mittaus kyllä pettää. Se ei tuo, vaikka tuokin näyttää 8 metriltä, niin sitä se ei ollut. Ja tässä näette Kärnän uudelleen. Ja kerrottakoon samalla täällä, että täällä on ajanotto aivan sekaisin. Sisko Hanhijoki tuomittiin esimerkiksi 4. omassa erässään. Ja hänen ajakseen 7.36 Suomen joukkue on tehnyt protestin tilanteesta. Ja ajan mittaa selviää sitten kuinka käy. 7.77 on Kärnän tämä tulos toisella kierroksella ja hän on edelleen kakkosena. Tässä on kuularingissä nyt sitten Ulf Timmermann, maailmanennätysmies, ja johtaa tätä kilpailua. Menossa 3. työntökierros, ja hän on ainoa, joka on ylittänyt 20 metriä. 20.43 ensimmäisellä kierroksellaan Timmermann. Toisena on Itävallan Bodenmüller, 19.94. Ja tässä hidastettuna vielä tuo Timmermannin työntö. Yli 20 metrin, 20.16, ja hän säilyttää johtonsa. Jälleen suomalaisväriä lavassa, 800 metriä alkaa, ensimmäinen alkuerä, ja radalla 6 ulomaisena Esko Parpala. Eriä on 3, jokaisesta pääsee 3 parasta sijoitusten perusteella välieriin, jotka juostaan vielä tänään, ja sitten 3 vielä aikojen perusteella. Tämä ratahan on 200 metrin rata täällä Kövin hallissa, ja katsotaan tuo Myllymäen aika. Jouni Myllymäen aika 60 metrillä oli 6.81, hänen eräänsähän voitti Italian Pavoni 6.61, Ranskan Bruno Mari Ross oli toinen 6.68 ja Espanjan Arques 3. 6.69. Täällä järjestelyt ovat onnahdelleet aika perusteellisesti. Nytkin miehet olivat jo komennettu lähtöviivalle tuohon, kunnes yksi ukko tuolta vaan tuli ja sanoi, että hei pojat, että eihän tämän jälkeen miehet pääsivät uudelleen säntään tai säntäsivät matkaan. Järjestelyt todella kömmähtelevät täällä pahasti. Ja kärkipaikan on ottanut Slobodan Popovic, tämän lähdön suosikki. Ja nyt sinne nousee kakkoseksi Suomen Esko Parpala, jonka on juossut tänä vuonna ennätyksenä 1.47.82 sisällä. Rata on siis 200 metriä, kierretään 4 kertaa. Ensimmäinen 200 täyttyi.
Ja Parpala on varmasti siinä kakkosena juoksun. Kolmantena on sitten David Sharp, englantilainen. Neljäntenä Puolan Janus, mutta nytten Espanjan Arco Naada nousee sitten kolmanneksi. Sisäkautta ja Sharp menee ja työntää siellä Parpalaa aika selvästi. Se kuuluu tähän sisärata kilpailun juoneen. Ja nyt tullaan tuohon kaksi kierrosta jäljellä. 54.16 on 400 metrin väliaika. Parpala edelleen kakkosena juoksee taktisesti oikein Popovicin sivuttain Popovicin takana. Popovic johtaa edelleen, Parpala toisena. Sharp kolmantena, Janus neljäntenä. Nyt Arco Naada nousee jälleen sinne väliin, tuo pitkä espanjalainen punapaita. Ja Popovic, joka on juossut niinkin kovan sisärata-ajan kuin 1.46.42, johtaa, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Parpala on edelleen kakkosena, juoksee tyylikkäästi, rauhallisesti. Saa nähdä, kestääkö, sieltä tulee kovia miehiä. Sharp ja Janus. Janus on kolmantena, Parpala kakkosena. Nyt Janus lähtee ja nousee Parpalan rinnalle. Menee ohi, kolme miestä siis pääsee suoraan jatkoon. Parpala on kolmantena ja kaatuu siinä ja kaatuu Sharp. Myös siinä astui käsittääkseni italialainen Mudonio Parpalan jalalle ja näin Popovic voittaa, Janus toinen, Mudonio kolmas. Mutta mielestäni Mudonio oli se mies, joka kaatoi sekä Parpalan että Sharpin. Hän astui Parpalan jalalle. Me varmasti näemme tämän tilanteen hidastettuna. Hän tuli takaapäin, astui Parpalan kantapäälle ja Parpala on tuolla, kuten myös Sharpkin, takakaarteessa. Siinä Sharp, Parpala on noussut, hän ei loukkaantunut, mutta aivan selvästi hänen jalalle astuttiin ja astuja oli Italian Mudonio, joka tuli takaa. Tässä näette, katsokaa tarkasti, pitkä italialainen sinipaitainen siinä takana. Parpala juoksee aivan normaalisti ja kyllä, siinä Mudonio astui hänen jalalleen ja sitten kaatuu myös Sharp. Ja sitten näin ollen Mudonio, joka oli syyllinen koko ryppään kaatumiseen, pääsee kolmantena mukaan. Arco Naada oli neljäs tuolla, hän myös kärsi tilanteesta ja näin ollen tällä laista tämä sisäratakilpailu on. Parpalalta, Parpala kaadettiin, Mudonio astui hänen jalkansa päälle ja siinä näette sitten Sharpin, joka myös kaatui tuossa tilanteessa. Joka tapauksessa Esko Parpalalta oli juoksu hallinnassa, hyvässä hallinnassa, mutta kuten sanottu, hänet kaadettiin. Ja tämä mies on Itävallan Klaus Bodenmüller, joka oli maailmanmestaruuskilpailussakin kullassa seitsemäs. Nyt hän räväyttää yli 21 metriä, 21.03, ja menee kilpailun johtoon Timmerman 20.43, ja näin ollen, kun se oli kuudes työntö jo Bodenmüllerillä, niin hän tulee ja voittaa Euroopan mestaruuden. Ja siinä oli Länsi-Saksan Stolz, joka jää kahdeksanneksi tuloksella 19.10. Ja tässä näette miesten kullantyönnön lopputulokset. Voittaja on siis Itävallan Klaus Bodenmüller. Tuo 27-vuotias ja 110 kiloa painama komea uros vei kullakilpailun 21.03 viimeisellä työnnöllään. DDR:n Ulf Timmerman on kakkonen 20.43 ja Sven Uder DDR:stä niin sitten kolmonen 20.20. Näin siirrymme naisten 60 metrin välieriin. Ensimmäinen erä ja siinä radalla yksi Monika Spitskovaa, Tsekoslovakiaa, sitten Ranskan Sivit, ja näin jo päästiin vauhtiinkin. Ja Ranskan Laurent Billy voittaa. Hän vetää komeasti ja nelikuuman aivan hänen vierellään. Ja Billy hän juoksi jo ensimmäisessä alkuerässä 7.17 loistoajan ja sitten kuuman 7.22. Nyt näyttää epävirallinen ajanotto 7.16, joten Billy on mahtavassa vedossa. Ja se kerrottakoon heti myös tässä, että Suomen protesti on mennyt oikeutetusti läpi. Sisko Hanhijoki juoksee toisessa välierässä. Mutta sen sijaan laiha lohtu oli se, että 800 metrin juoksussa Italian Mudonio, joka kaatoi Esko Parpalan, on diskattu. Hän ei siis pääse jatkoon, mutta ei päässyt Parpalakaan eikä Sharp, jotka jäivät radalle. Sen sijaan Arco Naada menee kolmantena tuosta erästä jatkoon, jonka voitti Popovic 1.49.41.
Ja tässä on sitten toisen välierän ratajärjestys ja kuudennella radalla siis Sisko Hanhijoki. Alkuerissä toisen radan Girard juoksi 7.30, kolmannen radan Sarvari 7.21, neljännen radan Berendt 7.30. Numero 90 on Girard, 125 Länsaksan Ulrike Sarvari. Sitten 209 DDR Kerstin Berendt, numero 5 Itävallan Sabine Tröger ja uloimmalla radalla siis Suomen Sisko Hanhijoki, joka tänä vuonna juosi Suomen ennätyksen 7.20 ja siinä juoksussa hän Karlsruhessa muun muassa voitti tässä hänen kilpakumppaninaan olevan Kerstin Berendt. Kaksi parasta pääsee suoraan jatkoon ja sitten kaksi vielä kummastakin erästä, siis kaksi parasta ja sitten kaksi aikojen perusteella. Joten aikavertailuun joudutaan suoraan. Kaksi juoksijaa pääsee siis aikojen perusteella. Ja nyt siis 60 metriä, toinen välierä, Sisko Hanhijoki radalla 6. Girard, Sarvari, Berendt, pahimmat uhkaajat. Radalta 2, 3 ja 4. Mutta siinä oli vilppi lähtö ja näin naiset tietysti komennetaan sitten takaisin lähtötelineisiin. Sikäli jopinpostia täältä on myös suomalaisittain kerrottava, että Katja Kilpi, joka tuli mukaan tänne osallistukseen korkeushyppyyn, niin hänen jalkansa estää hyppäämisen ja varpalahan täällä jo kaatui, joten aika huono onninen Suomen joukkue on ollut, kun valituista kaiken lisäksi sitten Meriläinen ja Ovaska joutuivat jäämään kotiin. Huomenna on sitten Seipäässä ovat mukana suomalaiset Asko Peltonen ja sitten Holttinen. Nyt lähdemme uudelleen tähän 60. Siinä oli Girard, tässä Sarvari, Berendt. Tröger ja uloimpana Hanhijoki. Siskoltahan yleisesti odottaa mitalia, mutta alkuerajuoksu ei ollut paras mahdollinen. Katsotaan, onko rytmitys löytynyt tähän toiseen kisaan. Dan Girard, Sarvari, Berendt, Tröger, Hanhijoki. Kaksi parasta suoraan finaaliin. Nyt oli tasainen lähtö. Hanhijoki, Sarvari vetää keskellä kuitenkin voimakkaimmin. Hanhijoki tulee hyvin ja menee johtoon. Kyllä, mielestäni tuo on tietysti hidastuksesta katsottava. Mahtava aika, 7.14 Ulrike Sarvari, mutta mielestäni Sisko Hanhijoki on kakkosena. Me katsomme hidastuksen ja näemme tuon, mutta joka tapauksessa tässä juostiin niin kovaa, että jo pelkästään aikavertailullakin Sisko on varmasti finaalissa, vaikka ei olisikaan kakkosena. Katsomme uudestaan, tässä näette. Sarvari ja Hanhijoki saavat parhaan lähdön. Sarvari vetää voimakkaasti, siis kolmannella radalla, Hanhijoki uloimpana. Lähestytään puolimatkaa. Sarvari johtaa selvästi. Hanhijoki mielestäni on kakkosena. Maalilinja tulee vastaan. Ja heittäytyminen. Ja kyllä, Sisko menee kakkosena. Ja varma loppuottelun paikka. Tai loppufinaalin paikka. Näin siis on saatu ainakin yksi finaalipaikka epäonnien jälkeen. Pituushypyssä on nyt neljäs kierros päättymässä. Hyppymuorossa Länsaksan Dietmar Haaf. Kova loikka ja siitä taitanee tulla tämän kisan johtohyppy. Se meni yli 8 metrin. Ja näin Kärnä on tässä tilanteessa kuudentena. Ja Haafille 8.03. Hän johtaa kilpailua toisena Neuvostoliiton Emian tasan 8 metriä. Viides hyppykierros on nyt menossa ja Jarmo Kärnä vuorossa. Hänhän on siis kuudentena. Hän hyppäsi neljännellä 7.56, kolmannella 7.78. Valkoinen lippu nousee, mutta
Vaikuttaa siltä, että Jarmon paras isku oli tuossa ensimmäisessä. Se oli 7.83. Järjestyshän on nyt se, että Haaf johtaa 8.03. Emian toisena 8 metriä tasan. Hollannin Melaar kolmantena 7.95. Sitten Länsi-Saksan Thomas 7.88. Ja sitten DDR:n Embach 7.83. Eli sama tulos kuin Kärnälläkin. Ja nyt Kärnä viidennellään vain 7.44. Jarmo Kärnän viimeinen hyppy tässä kisassa. Hän on edelleen kuudentena 7.83. Ja kisaa johtaa Länsi-Saksan Haas 8.03, 3 senttiä edellä Neuvostoliiton Emiania. Nyt osui jalka lankulle, mutta hyppy ei onnistunut muuten ja näin Jarmo käveleekin siitä suoraan. Ja jos nyt kävisi niin, että Kärnä jäisi kuudenneksi, niin kyllä se olisi kamala ihme, sillä se olisi viides kerta, kun hän on halli EM:ssä kuuden. Aikamoinen homma tässä suhteessa. Pituushyppykilpailu on ratkeamassa, tai se ratkeaa tähän hyppyyn, sillä Dietmar Haaf on kisan viimeinen hyppääjä. Hän on kolmantena 8.03. Kärjessä on Hollannin Melaart 8.08, toisena Neuvostoliiton Emian 8.06 ja nyt siis Dietmar Haaf, kisan viimeinen hyppääjä, ja Jarmo Kärnä jää kuudenneksi, eli tuo ihmeellisyys tapahtuu viides kerta EM-hallikisoissa kuudenneksi. Ja nyt Haaf viimeinen hyppy. Ja aivan lankulle nappiin osuu ponnistus, yleisö huutaa. Ja tuntuu siltä, että näin pituuskilpailu sai ratkaisunsa. Se oli jännityskilpailu. Viimeiseen hyppyyn saakka jännättiin. Tässä vielä tuo hidastettuna Haafin tulo lankulle. Ja nyt jännätään sitten, onko se yli. Kyllä, Haaf menee ja voittaa. Se, tuo hyppy kantaa nimittäin 8.11 ja hän on Euroopan mestari. Hollannin Melaat toinen 8.03, Neuvostoliiton Emian kolmas 8.05 ja sitten Jarmo Kärnä jälleen kuudet 7.83. Täällä on juostu jo naisten 3000 metriäkin ja siinä on voittaja Hollannin Ellie van Hulst. Hänen voittoaikansa oli 8.57.28 ja hän ratkaisi pelin pitkällä 400 metrin kirillään. Lähti kaksi kierrosta ennen maalia ja karisti vastustajansa. Toiseksi sijoittui Romanian Margareta Kesek ja hänen aikansa 8.57.50 ja kolmanneksi DDR:n Andrea Hamman ja hänen aikansa 9.00.31. Naisten kuulakilpailu on hyvässä vauhdissa ja tässä on työntövuorossa Länsi-Saksan Claudia Loss. Ja tämä kuulakilpailu onkin kahden olympiavoittajan välinen yhteenotto. Claudia Losshan voitti Los Angelesin olympiakisoissa kultaa ja sitten Neuvostoliiton Natalia Lisovskaja Soulissa. Ja nyt siis Claudia Loss. Hän menee johtoon 20.64, Lisovskaja on toisena 20.35. Ja nyt on myös naisten pituuskilpailu päässyt vauhtiin ja Suomen Ragne Kytölä on hyppyvuorossa. Hän on neljäs hyppääjä, kisaa johtaa tällä hetkellä DDR:n Helga Ratke 6.41. Muuten jonka saman tuloksen Ragne Kytölä hyppäsi Tukholman maaottelussa. Viikko sitten, se on hänen sisähalliennätyksensä. Ulkonahan Ragne on hypännyt 6.50. Mutta tuo, kuten selvästi näette, on yliastuttu. Naisten kuulakilpailu on päättymässä, viimeinen työntö, ja tässä on mestari Claudia Loss, joka työnsi ensimmäisellään 20.64, johtaa edelleen ja voittaa Euroopan mestaruuden. Toiseksi sijoittuu Neuvostoliiton Lisovskaja 20.35 ja kolmanneksi sitten DDR:n Fritz Hammer ja hänen tuloksensa 19.53. Illan kuuma loppukilpailu on naisten 60 metriä mukana ensimmäisellä radalla Sisko Hanhijoki, joka juoksi välierissä 7.25, mutta kova on seurakin. Kakkosradalla Laurence Lee juoksi 7.15.
Siinä Sisko Hanhijoki, siis välierissä 7.25, Suomen ennätys on 7.20. Kakkosradalla Siskon vieressä on sitten Laurent Billy. Hän juoksi hienosti 7.15. Rata 2. Radalla 3. Voittajasuosikki Ulrike Sarvari. Hän juoksi välierissä 7.13. Ja hänen vierellään neljännellä radalla sitten viisinkertainen perättäin aina tuon Euroopan mestaruuden voittanut Nelly Kuuman maailmanennätysnainen juoksi välierissä 7.17. Hänen maailmanennätyksen on 7 tasan. Sitten viiden rataa Patricia Girard, Ranska 7.26 välierissä ja uloimmalla DDRn Kerstin Behrendt ja hän juoksi välierissä 7.29. Suosikit siis Sarvari, Vili, Kuuman ja Sisko Hanhijoki yllättäjän asemassa. Tunkeutuuko hän mitaleille? Välieräaikojen perusteella parhaat ovat siis Sarvari, Vili, Kuuman. Mutta Hanhijoki on voittanut tänä vuonna Nelly Kuumanin ja nyt alkaa tuo jännitysjuoksu. Hanhijoki, Vili, Sarvari, Kuuman, Girard, Behrendt. Lähettäjä pyssy nousee. Sisko sai suhteellisen hyvän lähdön, mutta Sarvari menee menoja. Hän on mahtavassa vedossa. Vili toinen, Nelly Kuuman. Ja niin vain kävi, että Sisko Hanhijoki ei päässyt tällä kertaa mitaleilla. Viime vuonna hän Haagissa otti Euroopan mestaruuskilpailussa pronssia. Tällä kertaa se ei todennäköisesti toteutunut. Näemme hidastuksesta tuon, mutta Sarvari juoksi loistavan ajan 7.11 ja voitti Euroopan mestaruuden. Mestari siis Länsaksan Ulrike Sarvari jo välierienkin perusteella. Hän oli suosikki tässä juoksussa. Saamme varmasti kohta hidastuksen. Näemme kuinka tuo homma käy lopullisesti. Veikkaisin, että en ole lähelläkään maalilinjaa. Olen täällä aivan sivussa. Että Sisko Hanhijoki oli neljäs tai viides. Siinä on Hanhijoki menee, hänen valmentajansa Petteri Joukki on siinä hänen mukanaan. Ja nyt näemme tuon hidastuksen. Sisko siis sisäradalla, lähtö ei ollut mitenkään huono, mutta nyt Sarvarin kiihdytys alkaa. Girard, toinen ranskalainen viidennellä radalla, aloitti hyvin. Sarvari nousee, samaten Billy. Siinä on kaksi, Nelly Kuuman, tuossa oranssissaan tulee Girard, taitaa mennä neljänneksi, kyllä menee, ja näin Sisko Hanhijoki jää viidenneksi. Edestäpäin vielä sama homma, ja järjestys on siis tuossa maalilinjalla se, että Sarvari voittaa, Billy toinen, Kuuman kolmas, Girard neljäs, Hanhijoki viides, ja Behrendt kuudes. Näin kävi tässä 60 metrin pikapyrähdyksessä. Sisko juoksee vielä täällä 200 metriäkin tänä iltana. Ja seuraavaksi näemme sitten miesten 60 metrin pyrähdyksen. Ja siinä istuskeli Lindborg Christie. Ja saimme jo ajatkin tuosta naisten kilpailusta. Sisko Hanhijoki oli ajallaan 7.23.5. Voittaja Sarvari, hänen aikansa parani 1/170, mutta tässä miesten kilpailun ratajärjestys, jonka suurin suosikki on radalla kolme juokseva Francesco Pavoni, joka oli välierien nopein 6.58. Lindborg Christie oli toiseksi nopein 6.61. Niin tuo naisten 60 metrin lopputulokset, Sarvari 7.10, Billy 7.13, Kuuman 7.14, Girard 7.19, Hanhijoki 7.23 ja Behrendt 7.28. Ja nyt miesten kilpailu ja ensimmäisellä radalla Jiří Valik. Hän juoksi 6.63, on huono lähtiä, mutta kiihdyttää hyvin. Sitten Lindborg Christie, olympiamitalisti, sitten Francesco Pavoni, välierien nopein, 6.58. Sitten Bruno Marie Ross, maailmanennätysmies 200 hallista. Sitten Euroopan mestari Berger, Andreas Berger oli siinä. Ross on tuo sininen ja
sitten uloimmalla radalla Jason Livingston, joka oli välierissä, sai ajan 6.72 ja on heikoin välieräaika niistä miehistä, jotka ovat loppukilpailussa. Siinä Linford Christie. Kamppailu käydään melko varmasti Linford Christien ja Francesco Pavonin välillä. He ovat vierekkäisillä radoilla. Christie kakkosradalla, Pavoni kolmosradalla, mutta neljännen radan Andreas Berger, viime vuoden Euroopan mestari, on myös kamppailemassa voitosta. Miehet telineissä, rauhoittuminen ja kohta komennus. Pavoni sai parhaan lähdön. Pavoni ja Christie aivan rinnakkain vetävät. Ja Christie voittaa. Pavoni kakkonen. Kotikatsomolle se oli hieno paukku. Linford Christie 6.56 on hänen aikansa. Hyvä aika. Maailmanennätys on 6.50 ja Francesco Pavoni oli tässä juoksussa kakkonen. Siinä kuitenkin mestari Linford Christie. Tämä Kelvin Hall, jossa nämä kilpailut pidetään, on hyvin vanha halli. Tämä on aikoinaan rakennettu näytteluhalliksi ja tuossa seinän takana on erittäin hieno, ansiokas liikennemuseo. Siellä on vanhaa raittikaa, vanhaa junaa, siellä on nykyajan autoja, siellä on laivoja, siellä on mitä vaan. Tämä on erittäin hyvä, hieno kompleksi, mutta tässä näette. Pavoni saa parhaan lähdön, mutta Christie kiihdyttää siihen vierelle hyvin nopeasti. Valkopaitainen Jirsi Valik, tsekkoslovakialainen, on hyvin siinä vielä mukana. Nyt tullaan jo maaliviivoille ja Christie voittaa. Berger ottaa mielestäni kolmannen tilan. Valik ja Bruno Mari Ross kamppailivat sitten seuraavassa tilassa. Ja tässä vielä edestäpäin tämä sama homma. Pavoni vasemmalla, Christie keskellä, Valik oikealla. Ja Euroopan mestari Linford Christie. Naisten pituuskilpailussa kävi niin huonosti Ragne Kytölälle, että hän astui kaksi ensimmäistä hyppyään yli. Kolmaskin meni läpijuoksuksi 4.27. Nyt hyppää kuitenkin kolmannella kierroksella kisaa johtava Neuvostoliiton Tsitsiakova. Toisena on kisassa Neuvostoliiton Kokonova. Hänellä on 6.74. Romanian Ilkku on kolmantena, 6.57. Ja siis Jaakova, joka ei suurempia esittelyjä kaipaa, hän on niin ulkona kuin sisälläkin hypännyt hyviä tuloksia, maailman ennätyksenkin, ja hän varmistaa johtoaan tulos 6.85. Ja kuin välipalana otamme tähän sitten myös miesten 1500 metrin alkuerissä, semifinaali. Tästähän mennään sitten loppukilpailuun. Kaksi parasta, neljä on Kaatso edelleen kärjessä. DDR:n Hans-Peter Hero toisena ja britti Tony Morell kolmantena. Saa nähdä, kestääkö kärkipari vauhti. Herolthan klaaraa tämän hienosti, mutta espanjalainen kangistuu voimakkaasti. Tästä on kuitenkin niin lyhyt tämä loppusuora, että espanjalaisella ei ole hätää. Hän menee yhdessä Heroldin kanssa suoraan jatkoon ja voittoaika 3.42.64. Huomenna on tämän kisan loppukilpailu. Sisko Hanhijoki jälleen radalla, nyt naisten 200 metrin alkuerien viides erä. Ensimmäisen erän voitti Länsi-Saksan Silke Knoll 23.25, toisen Neuvostoliiton Maltjukina 23.39 ja kolmannen Ulrike Sarvari, joka voitti jo täällä siis 60 metriä 23.28. Jokaisen erän voittaja, eriä on viisi, pääsee suoraan jatkoon ja sitten viisi aikojen perusteella huomenna aamulla juostaviin välieriin. Ja sisäradalla on Espanjan Sandra Neirs. Hän on juossut niinkin hyvin kuin 23.08.
Sisko Hanhijoki, hänellä on Suomen ennätys 23.63 tältä vuodelta. Hän oli viime vuonna Haagissa EM-kilpailussa kuudes. Ja ulkoradalla on sitten Marisa Masullo Italia, jonka Hanhijoki voitti jo täällä kerran, eli 60. Siis yksi ratakierros, omia ratoja. Sisko Hanhijoki, Suomi toisella radalla, eli keskellä. Hän on ottanut Masullon kiinni. Espanjalainenkin on jäänyt, mutta alkaa puristaa. Nyt tulee jännittävä kamppailu. Hänellä on sisäkaarre. Hän menee ohi. Hän voittaa selvästi. Ja nyt sitten Hanhijoen jatkopaikka jää kiinni ajasta. Espanjalainen voitti komeasti, kuten tilastotkin osoittivat. 23.38 oli hänen voittoaikansa. Ja Sisko Hanhijoki sijoittuu toiseksi ja joutuu aikavertailuun. Pituushypyssä on hyppyvuorossa Neuvostoliiton Kokonova. Siis Jaakkova johtaa edelleen kilpailua. Hän on hypännyt jo kaikki hyppysä 6.85, Kokonova toisena 6.74 ja Ratke DDR kolmantena 6.66. Ja kaiken todennäköisyyden mukaan sit Jaakkova säilyttää tuon johtopaikkansa ja näin vie Euroopan mestaruuden. Suhteellisen hyvin Kokonovan askel osui lankulle, mutta vain 6.50 ja järjestys säilyy entisellään ja on lopullinen. Mestarit siis Jaakkova, Kokonova hopeaa, Ratke pronssia. Korkeushypyn ratkaisuhyppy ehkä siinä. Heike Henkel ylittää ensimmäisellä 196, siirtyy kilpailun johtoon. Mukana on enää tässä vaiheessa kolme hyppääjää, Vörös, DDR ja Attabei Romania Henkelin lisäksi. Naisten korkeushypyn mestaruus ehkä ratkeaa lopullisesti tässä hypyssä, hyppyvuorossa DDR Britta Vörös, joka on selvittänyt 194. Hänellä on viimeinen yritys 196, jonka Länsaksan Heike Henkel ylitti ensimmäisellään. Nyt siis Vörösin kolmas hyppy ja pudotus. Ja näin ollen Heike Henkel ottanee mestaruuden, sillä Romanian Attabei on myös pudottanut 294. Norjan Haugland sijoittuu neljänneksi tuloksella 191. Ja tässä näette, kuinka Romanian Attabei pudotti 196 ja näin Länsaksan Henkel on siis mestari. Mutta meillä on täällä selostamossa Sisko Hanhijoki nyt mukana ja juuri katselemme tässä tuloksia, 200 tuloksia. Sinä juoksit 23.78 ja aikavertailun perusteella sillä pääset välieriin. Mutta keskitytään nyt enemmän kuitenkin tuohon 60 ja sen loppukilpailuun. Oliko se näistä kolmesta päivän 60 paras juoksusi? Kyllä se paras oli, että ajallisesti paras jatkoon siihen tasaiseen sarjaan, mitä mä oon tänä tavalla juostu. Et jos jotain siitä voisi kritisoida, niin se jäi kiihdytysvaiheessa juoksuasento vähän alas, että se oli vähän huonoa siinä, mutta muuten ihan suhkoon hyvä. Oliko sinulle yllätys, että Sarvari ja Pili juoksivat näinkin kovaa kuin juoksivat? Kyllä se hieman yllätys oli, että se on ollut vähän piilossa tässä viimeiset viikot, että tietysti oli odotettavissa, että etteivät he huonossa kunnossa tule, mutta oli tämä hieman yllätys kyllä. No huomenna sinulla on 200 metriä sitten edessä. Luuletko, että nyt sinulla oli juoksuja paljon alla, tämähän oli jo neljäs startti tänään. 23.78, Suomen ennätyksessä on 23.63, onko siihen huomenna mahdollisuuksia? Kyllä mä uskoisin, että mä yllätyin, että 200 meni noinkin hyvin, että aika hyvä oli juosta tuossa kakkosradalla, että vaikkei mä päässyt yhtään kokeilemaan noita kaarteita, niin sen mukaan ihan. Täällähän on hyvin jyrkät kaarteet, miltä jos joutuu tuonne ulkoradalle, niin sehän on kuin ylämäkeä vetelissä. Se vähän eroaa aika, tai todella paljon noista muista radoista, että toivotaan hyvää onnea huomenna, että arpa onni suosi.
Hyvä. Kiitoksia, sisko, ja huomenna te näette TV1:ssä kello 21.45 sitten lähetyksessä, kuinka sisko juoksee tuota 200 metriä. Kiitoksia, sisko. Kiitos. Korkeushypyn varma Euroopan mestari Heike Henkel, Länsi-Saksa, nyt rimassa korkeutta 2 metriä tasan. Toinen yritys ja komeasti yli. Näin hän varmistaa voittonsa näissä EM-kisoissa, jotka jatkuvat siis huomenna. Ja te näette TV1:ssä erikoislähetyksen kello 21.45. Kiitoksia seurasta. Kuulemiin huomiseen.